Mistä tää kuulostaa? Mikä? Ei se toimi. Sitä pitää tutkia. Koko auto pitää tutkia, perkele. Siinä on Mitsuklubilaiset ihmeessään, kun lähtee takapenkit. Hus, helve. Ai ei lähde. Eikö se oo tästä vaan, kato noin. Tosta noin noin, kato. Tällä lailla tästä lähtee kuule. Hei! Mitä? Vittu se penkki takas. Otto Tivoli. Penkki lähtee ensimmäisenä noin, kato. Tolla lailla. Sitten tosta noin vähän. Hei! Häkki tulloo siihen, niin. Ei tuu häkkiin. Tästä tulee tiimin oma kekkeriauto. Kekkeri. Puumanaisien kuljetusauto. Kumpi eka? Plus. Lopetus. Oho! Mitä jännää. No niin, startta biileen. Onko tässä mitään, mikä voisi täristä helvettiä? Kuten nää. Niin tosiaan tällainen rotta käynyt tuossa noin. Pelti on maistunut sitten juuston sijaan. Jumalauta. Poljes nyt, kun joku kuitenkin haluaa nähdä, kun sä poljet sitä. Tosiaan ennen kuin hiveä tehdään, niin pistetään tää ajokunto ja leimalle, että siinä menee jonkin aikaa. Se on vähän isompaa projektia tässä näin tiedossa. On toi kyllä perkeleis. Näkee millä tiellä ajaa. Iso tää kontti. Osuus toimistojen valo. Teillä mikään toimi, perkele. Iso kontti tosiaan, niin mä ajattelin tehdä tähän semmosen kiertävän kehän 4-15 tuumalla. Silleen, että kun Jukka tällä ajaa tuolla kesäsin, niin se ei näe mitään tosta taustapelistä. Jahan vittuulakseen siinä, kun ei saa tehdä seinä. Ja. Eli tähän 4-15 tuumaselle. Ja sit varmaan vahvistiräkki tulisi tähän näin jotenkin siististi. Etuovistaan vielä osaa sanoa, tää on mulla yksi visio, että laittais tähän 12 tuumasen MC. Ja sitten en tiedä, door popperit melkein vaatis, mutta Pat 200 diskantti olisi härskyläsi. Joo, ja sitten vähän haaveili, että olisi tähän. Tohonkin olisi ängennyt kaiuttimen. Sit kun vetää tuon luukut auki, niin ai jumalauta, kuule perkele pojat. Näilläkin on tosiaan rotta käynyt. Elikkä tähän ei tuu litraakaan röpelöä, mikä ajoi niinku jo ihme. Eli auto, ilmeisesti jos samiteippi saadaan mukaan, niin auto yliteipataan. Sitten kaikki verhoillaan jollain. Eihän se sisusta tän värisenä nyt tuppi. No ei, vähän oksennaa jo tosta värisenä. Niin. On tää vähän. Mut kato, kun tässä on tää kojelauta. Et se tähän saa 12 tuumasta. Se pitää uhraa toi nappi. Toi lähtee helvettiin. Se tulee, se tulee tähän näin. Kato. Oi oi oi. Vaihtoehtoja olisi helvetisti, mutta 12-tuumainen minisiä nyt joka tapauksessa. Tai sit vetäis kaseja tosta 1, 2, 3 ja 4. Sitten keskiääni ja diskantti. Sillä että se tulee tänne. Selvä.
Lupa puolettu. Häh? Ketä on sen Marko? Siltä otetaan vanteet tähän sitten myöhemmin, että nää nyt on lainassa vielä. Eli tässä on 20 pallot. Ne palautetaan Harrille tossa noin. Tossa noin, ja sitten katsotaan sinne jotkut toiset silleen, että saatais tänne kaareen toi. Tosiaan, tuliko tuo aikaisempi pätkä videolle, mutta täällä on, ei oo kullimmat otettu, mutta Silent Codella käyty läpi tää koko auto. Elikkä tännekin olisi mahisee, että vahvareita. Tää akusta varmaan tulee itse asiassa sinne, niin tossa nyt meillä on tommonen anastettu akku keulilla. Millä värillä tää muuten teipataan? Ei tiedä vielä. Pinkki. Jos lempalta kysytään, niin se on joku kiva pinkki ja mä oon vähän siihen. Ollaan nyt vähän homoja. Pinkki. Homohtava väri on. Tän päivän sanoo. Ei kai tehdä esittelyvideo oikein muuta. Ai niin, PC Racingin alustasta en maininnut yhtä. Sieltä voi sitten. Hiperä sitä. Se ei ole. Mitä eroa on piparilla ja toisella? 30 vuotta. Nyt on Heikki, ei se surakallista video. Soitti golfilla 143. Tosimies vieraseen saman verran. Mistä sä tommosen luvun repäsit? En mä tiedä, mun muistaakseni se oli jotain sitten. Huomen tulee vihainen puhelu. Vittu, minä soitin ainakin 150, saatana hanesikas lokero. Olikohan se 148? En minä muista. Kyllä mä jossain näin kuvan lapusta. Sertifikaatti. Mutta sitten se mies rakastui ja se loppui siihen se harrastus. Ei vaan. Jumalan siunausta. Vitsi. Joo, lähdetään kauppaan. Siinä oli ensimmäinen. Joo, siinä oli nyt tämmönen ensimmäinen epämääräinen esittelyvideo. Hei.